Palata vartti sinä meni. Ei jumalauta. Elikkäs joo. Tyhjensi ton puuvarme. 15 minuuttia. Aika tarkalleen. Tätä nyt on ihan hyvin puuta, tarvii istuttaa vähän aikaa, niin yhtään mitään. Tehäs tosta nyt. Viet charcoalia ja sitten käytetään noita saplingeja, saatana. Polttoaineena. Nyt käydään loottaamassa. Koska tänne on pudonnut ihan koko ajan jengiä, kun mä oon ollut tuo ylhäällä. Ylhäällä, kun hakkaamassa noita puita alas. Mut joo. Väsyneenä pelaaminen siis jatkuu. Tää video on siis kuvattu samana päivänä kuin toi Ant Farmi. Eli vähän väsyttää, kello on nytten. Mitä? Aivan ei se ollut valmis vielä. Kello on nytten tota. Mitä vittua se on? Hetki pieni, mä kokoon itteni taas. Oho. Varkkaas nyt. Mä kato. Vartin yli 7. Näin. Hyvä minä. Vartin yli 7 on joo kello. Ja mä vähän fundeerasin tässä samalla, että mitä voitais tän päiväisessä jaksossa tehdä. Niin tulin sellaiseen lopputulokseen, mutta yhdistetään noin ainakin. Saadaan villaa niin perkeleesti, että voitaisiin tehdä esimerkiksi anteeksi, tää nyt ei käy oikein tunnu toimivan väsyneenä. Kokoa itsensä, please. Tehdään toinen mushroom farmi. Mut sinne toiseen tulee pelkästään noita ja toiseen pelkästään noita. Elikkä mä lyön sen suoraan tästä vaan läpitte. Mutta tota, aluksi me tarvitaan vähän vitusti taas cobblestoneen siihenkin hommaan. Mut ei sitten nyt sinänsä kauheasti tarvi. Joten olkaa kanssani, kun mätkin tässä ja minä koitan tässä lörpätellä teille jotain turhuuksia samalla. Sitten mä sain ohjeistusta myös siihen Giant Mushroomin tekemiseen. Sorry. Että lyödään dirttiä, niin se pitäisi siinä sen päälle kasvaa, joten sekin käydään koittamassa. Tässä nyt jahka. Saan nämä paskiaiset hakattua. Hetkinen muuten. Mitäs noikin nyt tuohon valmiiksi. Ja elikkä nyt tässä jaksossa tehdään se sienivarmi, tai toinen sienivarmi. Laitetaan yksi giant mushroom kasvaan. Ja laajennetaan tota meidän nykyistä farmia, tai tehdään itse asiassa, me tehdään erikseen pumpkini ja meloni, ja sitten toiseen paikkaan tehdään vielä veatti ja sukarkone farmit. Niin saa jonkunnäköisen järjestyksen tänne huusholliin. Kyllähän näillä nyt pärjäilee. Uskoisin ainakin. Joo. Tehdään se suoraan vaan tästä. Vittu. No. Mitäs tää on leveä? Mutta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Elikkä tää ei tarvi olla 6 leveä, näin ei muuten riitä alkuunkaan taas. Yllättävää.
hetken, 1, 2, 3, 4. No. 5. Ja 6. Oho. Elikkä joo, siitä tulee muuten ihan täydelleen, kun mä edelleenkään en tarvitse teitä, arvoisat kulmapalat. Myös läpin sinne, ettei sinne spovnaa möbejä. Tehdään siitä kans hetkinen, tuohon tulee valo, niin... Ei. Ei ole vielä kerran, ei. Jos siitä haluaa tehdä hyvän näköisen, niin se pitää ottaa yhtä leveämmälle vielä. Aha, siellä menee mopautojonnet vissiin kouluun. Tai töihin, en minä tiedä mitä te nykyään teette. Onko teillä kellään mopoautoja? Hyvä, polttakaa ne. Pihaan mopoautoja yli kaiken, anteeks nyt vaan. Mä rakennan tohon oven vielä. Sillä lailla. Mut me ei saada nyt täydellistä sieni, tai niinkun kohta erilaista täydellistä sienivarmia tehtyä, koska kärpässieniä puuttuu yksi kappale. Ja kun kärpässienethän on vähän harvinaisempia niin kuin kasvaa, niin. Se on osa syy, miksi me tehdään tämmönen toisenlainen varmi. Oho. Joo, mulla näyttää. Mä mun mielestä kyllä tein yhden täysin ehjän tuossa vahingossa. Ei näy. No, ihan sama. Kyllä me enää eläkin pärjätään voi mitä. Hyvää. Otetaan nyt ton verta alustavasti. Ei siellä mitään ollut. Joo, tässä on tommonen bugi, että jostain syystä kun tulee vedestä, niin se hyppää. Älkää kysykö, en tiedä. Noi. Tiennytkö, että tää tulee jo näin nopeasti vastaan. No ihan sama. Se helpottaa vaan meidän hommia. Nää ei edelleenkään riitä, hei joko mihkää. Koita nyt saatana tajuta se. Kaks. Noin. Mitäs vielä tohon saada? No se hoituu näin. Näin. Nyt ei pare pudota. On taas sen verta arvokasta tavaraa mukana, että... Tuli vaan sanomista. Sitten vielä kertakiellon päälle. Hakataan muutamat cobblestonet lisää. Ja tää ei oo edelleenkään täydellinen tää mun cobblestone-generaattori, koska osa niistä lentää edelleen tonne laavaa. Mut eihän siitä saa ikinä täydellistä. Meillä on vielä kuvattu paljon paskaa, kun mä ajattelin, että nyt on jo 20 minuuttia kuvattu. Tai eihän tässä on vielä 10 minuuttia materiaali kasassa. Tai ei tällä videolla ees tehdä kauheasti mitään. Sit hei, apuja kaivataan taas. Mihkä korkeuteen mä saan noita skuideja spavnoiltua. Olisi hyvin tärkeää tietoa semmonen esimerkiksi tämän... Hetkinen. Tuho ja tuho. Joo. Esimerkiksi just Skyblockin onnistumisen kannalta, minkä takia tosta puuttuu yksi. Noin.
Skyblockin onnistumisen kannalta, koska tässähän on kuoleja, että pitää värjätä esimerkiksi mustaks noita villaa. 2-3. Miksi mä kuulen satana spavnerin? Toi tulee tohon ja tohon tulee sitten. Itse asiassa lyödään se saman tien tohon sitten, niin joo. Hetkinen nyt. Teekö mä tästä vittu? 1-2-3. 1-2-3. Ei, se on ihan oikein korkunen joo. Ja niille, jotka tulitte nyt vasta katsomaan videoa. Älkää kysykö, mitä vittua mä selitän. Mutta olen siis tosi väsynyt, koska en ole nukkunut viime yönä sekuntiakaan. 2-3 aikaan menin nukkuun ja pyörin sängyssä tunnin ja totesin, että ja paskat. Katselin hetken aikaa telkkaria ja totesin, että tulenpa tästä koneelle, kun ei uni tule. Oho. Hakataan vähän minne sattuu. Alkaa ole 10 minuuttia vissiin täynnä. Mitä vittua sitten? Te haluatte pitkiä videoita. Ja kun mäkin tykkään kuitenkin pelata näitä pelejä. Niin. Se on niinku win-win situation siinä vaiheessa. Joink se hyppäs ja joink se hyppäs. No niin. Toinen tulee tohon, joten ton voi ihan huoletta peittää noin. Hetkinen, tähän ei tuu mitään, eikä tähänkään. Ei ne nyt saatana vieläkään riitä. Vittu mä vaan sanon. Hei, mulla on tuota cobblestone wallia tossa, niin mä teen yhden testin tässä samalla. Jahka ollaan saatu hakattua taas pikkasen tätä cobblestonea. Mä mietin myös yhdessä vaiheessa, että jos mä aloittaisin Skyblockin kokonaan uusiksi, koska tää alkaa oleen aika lailla läpikaluttu jo. Niin. Sais vähän lisähaastetta, kun aloittaisi koko mapin uusiksi siinä. Että kertokaa toki mielipiteenne. Jatketaanko täällä laajennuksia vai aloitetaanko uudestaan? Mä teen nyt sen testin. Läpäs siitä tulee kauheen näköinen. Herranjumala. Onpas se hirveä. Kun joku ehdotti, että laitetaan cobblestone wallia niin kuin noitten. No. Brain fart. Hetkinen, mä ajattelen vähän aikaa. Näiden. 11. Joo, on se 11. Normifensejen tilalle. Mietin sitä vähän aikaa ja totesin, että sehän saattaa olla melko järkyttävän näköistä. Niin kuin se näyttää olevankin, joten pysytään nyt ihan normifenseissä. Vaikka se tulee vähän kalliimmaksi, mutta ei se mitään meino. Mut joo. Käydään maate ja sit mennään suorittamaan. Yksi kuoli lisää. Ei tota tarvita. Näin. Ja näin. Ja mikähän noi piisaa. Lyödään muuten noi tonne. Ja noi. Joo. Ja tässä välissä voitais käydä keräilemässä, kun täällä mä taas vähän tätä materiaa on, sieltä tulee taas creeperiä, niin perkeleesti alas, ettei pieni tosikoo. Me lyödään se toho. Joo.
No se meni sinne, ei se mitään meinaa. Meidän pitää odottaa siis yötä. Laitetaan tortsi siihen, ettei spavnaa jengiä. Oho, täällähän on lähtenyt kamat kasvaa kivasti. Mutta sit sen laajennuksen kimppuun, elikkä mä mietin, että mä repäsen nää kokonaan hevon kuuseen tästä ja siirtäisin tälle puolen, mä laitan 3 pumpkinia ja tälle puolen 3 noita meloneja kasvoon. Joo, se me tehdään. Otetaan toi tosta pois ja mennään siihen slabitilalle. Kuulostaa tyhmältä. Elikkä tossa on pumpkin. Ja ei kuseteta. Toi on meloni. Toikin on meloni. Joink. Ja joink. Ei, tyhmä. No, ei se mitään. Nähän pitää hyppiä kuitenkin. No. Pitää katsoa se kohilleen. Toi kasvaa tohon, toi kasvaa tohon. Tohon laitetaan yksi, se kasvaa tohon. Joten 2 lähtee pois, 2 lähtee pois. Ja everybody is happy. Heitetään nyt noi tohon ja tuolla on mun pumpkin seedit. Nyt muuten tyhjennetään taas vähän materiaa tonne. Rotten fleshiäkin on ihan mukavasti taas tossa. Mitäs muuta me tarvittais? Me tarvittais slabeja. No niitähän meillä riittää. Elikkä no, tohon. Tohon tulee melooni, pumpkin, eikö? Toisinpäin, idiotte. Kasva, saatana. Noin. Sitten me mätkitään tosta. Otetaan 2 pois, niin sitä, se jää vähän niinku järkevämmän näköiseksi. Itse asiassa tohon tulee cobblestone. Eikö me lyödään siihen läpi, niin kaunista. Eikö olekin? Aha. Noin ja noin. Takataan noi hevo helvettiin. Toi ja toi. No, tuus nyt sieltä. Släpit tilalle. Toi lähtee. Tää lähtee. Ja släpit noin. Siinä on meillä komia farmi. Shit. Pitäisikö se lyödä tähän johkin. Käydään nyt hakeen kuitenkin lisää multaa. Joo, laitetaan 4 ja 4. Oho. Laitetaan 4 ja 4 molemmille puolin. Niin. Ei tuu se kellekään paha mieli. Kun ei tota multaa oo kauheesti. Täällä on muuten vissiin jossain alla vielä kyllä multaa, mutta ei kai sen väliä. Me tarvitaan Empire. Mutta saamme tuosta vettä. Elikkä jos me laitettais 1, 2, 3, 4. Niin se tulisi tähän. Joo. 1, 2, 3 ja 4. Tähän tulee vesi. 1, 2, 3 ja 4. Noin. Otetaan toi vesi kohtakin nyt auki siitä. Sitten me lyödään Dirtit. Meloni on kova poika, nämä kasvaa. Tehdään tästä kans tällainen
hetkinen. Se pitää ottaa yhtä korkeammaksi vielä. Saa nois läbit siihen sit, ettei se jäädy. Laitetaan tähänkin tällainen. Niin kuin se veden kyllä varmaan välistä pistää sinne. Sitten otetaan se striimi tosta keskeltä pois näin ja lyödään cobblestone päälle, se on komiaa. Komiaa. Tuohon laitetaan viljat ja toiselle puolen sukarkaan, että se on hieno se. Joku kans sanoi siitä, että oho, mitäs sä nyt sinne nyt tolleen nyt, jumalauta nyt. Että pitäis tehdä katos, ettei tää kuole, kun alkaa sataa vettä, mutta eihän täällä mitään vettä saada. Ei talvimaassa saada ihmiset vettä. Joo, sellainen. Farmiviritelmä taas. Sitten odotellaan se yö, että saadaan saadaan anteeksi, mun aivot ei oikeasti toimi niin kuin yhtään tällä hetkellä. Ei vittu, mä tein väärä. Kuinka trapdoorin teen? Apua. Eikö se on näin? Joo. Mitä mä puhuin? Odotetaan yö, että saadaan se giant mushroomi kasvaa, joo. Niin joo, toi ei mekkä tohon, koska sinä olet siinä. Katsotaan, miten me päästään ylös täältä. Hyvinhän me täältä päästään. Hyvä juttu. Älkää vaan kasvako. Nohohohohoin. Hienoa sokeria. Sitten se squidihomma, hei, pitäis kans... Kertokaa siis kommenteissa, että... Vittu. Kuinka... Squidin saan... Spavnaan tänne. Spavnimaan tonne... Meidän altaaseen. Pitäisikö meidän laittaa tolle kaveri tonne kasvaan? No laitetaan. Kai meillä tässä parempaa tekemistä odotellessa oo. Pannaan sille kaveri kasvaan. Kasvaan. Nyt vittu oikeesti. Noin. Komiaa. On komiaa. Hei, nyt kun noita slabeja on tossa, niin jatketaan tätä, mikä meillä jäi viimeksi vähän vaiheeseen, eli tää laajennusprojekti. No, käy sen oikein. Se näyttää vähän tyhmältä vaan kaukaa sitten, mutta ei se mitään meinaa. Yltyisikö se? Dude, please. Mun pitää matkia toi helvetti. Se on tosi tyhmän näkön. Oho! No siinä on taas teille videon tynkää nämä. Vierähti se. Siinä on 25 minsaa meinaan nytten sitten teille taas materiaalia. Kuvattuna, niin. No, te tykkäätte. Ja minä tykkään pelata. Voisit sä nyt mennä vittu siihen, voi kyrpäjyrä. On mulla noita aitoja tossa. Näin.
Joo, hyvä alkaa tule. Hyvä, hyvä. Nyt me ei tehdä tälle vielä mitään. Mä koitan miettiä siihen jonkun hyvän ratkaisun. Jeesus, näin kasvaa. Pitää tehdä melonitala täällä kohta erikseen. Hei. Tehdään nyt muuten se, mikä on pitänyt tehdä jo ajat sitten. Eli laitetaan tuota glowstonea tänne katulampuiksi niin sanotusti. Tohon vaan. Ei. No. No, noin. Ja sitten me lyömme sen tohon noin ja... Ei se voi noin matalalle tulla. Eihän siitä tule niin lapset nyt taas yhtään mitään tästä touhusta. Oikeesti mä oon tosi pahoillani, että mä kuulostan tällaiselta, mutta kun ihminen tarvitsee unta. Nukkukaa vielä kun pystytte. Ihan oikeesti. Jahan meillä on brightness just oikee. Varmistetaan vielä, se on vähän... Ei vittu, kun mitään ei tapahdu. Pitäisikö se olla just 11 sitten tuossa kohdalla? Soppiihan tuota kokeilla. No nyt se on 11. Ei. Ei. Apua! Kertokaa. Sinne meni se. Kertokaa, mitä mä teen. Tuon paskan kanssa. Kun se ei nyt tykkää toimia. Mut joo, eiköhän siinä ollut tämän päivän jakso taas. Me ei saatu mitään aikaiseksi, mutta ei se kai haittaa. Talo ei lähde vieläkään tässä jaksossa. Mä jossain jaksossa muuten yhdistän tänkin tästä. Tää on nyt perkeleen törkeen näköne. Ja sitä rataa. Ja varmaan yhdistän muuten tosta tonne. Mut joo, ei se mitään. Palataan ensi jakson merkeissä. Ja kertokaa, miksen mä saan näitä nyt kasvaan täällä. Mua ottaa ohimoon tällaiset jutut. Mut ei mitään. Se on ne moro.